Pari nelosta. Anna nyt edes kolmas, että mä voin korottaa. No niin. Laitela. Ismo Laitela. Tää ei kun se uusi pervoharrastus, vai minkä takia sä täällä kalastit polta? Turpo kiinni. Mitä helvettiä? Missä? Sinne meni! Sinne meni! Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Hei, hei! Sinne meni! Ismo Laitala. 30 €. Missä? Haluut sä turpaas? Hei, tolla, nyt. Noin! Hei, hei! Nyt on Laitella laivalla. Voi. Tuliko pipi? Sivu siitä! Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Paatolinen, että tukka lähti. Mikäs toi on? Pakkohan mun on jotain tehdä. No mitä outoa tässä nyt muka on? Sinne meni! Missä? Mitä helvetti? Avaa! Oho. Seksi Seppo. Mitähän se mahtaa olla? Mä en oo velkaa kellekään senttiäkään.